No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jonttu Loksi ja tervetuloa uuden videopariin. Mä Pate Mustajärven soolokeikalle. Kyllä pääsen. Ja se on sitten loppuvuodesta Aleksis Kiven päivänä, eli 10.10.2024 ja Raumalla, Rauman salissa. On Pate Mustajärvi soolona. Yes. Sana, onko Pate soolokeikka yhtä hyvin vai ei? Se on mun eka Pate Mustajärven soolokeikka. Joo. Joo, me mennään sitten loppuvuodesta lokakuussa sitten keikalle ja se on Pate Mustajärvi soolokeikka ja sen kiertueen nimi on Pelkkää Pate. Joo, mä en nyt tehdä näistä videon ja et joo, ai että ai että Joo. Mä menen sittenkin loppuvuodesta keikalle, kun mä pohtisin sitä, että menenkö mä vai enkö. Ollenkaan ja nyt sitten on loppuvuodelle jo lyöty ja liput on jo tilattuna jo. Maksoivat yhteensä 51 euroa. Ets aika kallis keikka. Joo. On se kiva, että pääsee katto enkä kerran Pate omaa keikka, ettei oo popedaan riveissä. Eihän se enää oo mahdollistakaan popedaan riveissä esityspate. Mut joo. Onneksi. Päätin mennä Mustajärven soolokeikalle. Ja niin. Mut joo. Nää video taitaa olla nyt tässä sommo. Tilaa mun kanavaa huhtikuun kunniaksi. Ette missä mitä videoita kun tilatte kanavan. Ja laita ilmoituskellon päälle. Joo.